Markus on lähdössä nykiin pelaa. Oikein jenkkilä. Totta vitussa. Pärjäät sä oikeesti niille siellä? Tiukkaa treeniä vaan. Mitä sä oikein häärät? Kato ittees. Hei, pysy eros mun siskosta. Nyt pelottaa. Kato murikka. On sulla pokka. Oletteko te nyt ihan varmoja, että haluatte olla mukana? Vai boy! Osaat sä mitä? Kato me takaa, jos me saadaan kyyti, niin tänään on jotain muutakin märkää kuin tää meitsi tukku. Sit kun mä pääsen sinne nykiin, niin mä hommaan sieltä sellaisen kämpää, että sängystä näkyy. Ja pilven piirtää tässä taivas. Pidätkö mä ajan tyhmänä, mitä?